Claire otti uuden laihdutuspillerin, innoissaan siitä, että nälkä vihdoin lähtisi. Hän juhli perheen kanssa pizzalla, mutta lautanen jäi tyhjäksi. Ruokahalu oli kadonnut. Vihdoin hän tunsi hallitsevansa tilannetta. Muutamassa päivässä kilot sulivat pois. Mutta sitten todellinen muutos iski. Letut haisivat oksennukselta. Kotiruoka yökötti. Jopa vesi maistui pilaantuneelta. Hän yritti lopettaa pillerit, mutta senkin jälkeen keho reagoi kuin kaikki olisi myrkkyä. Pelkkä ajatus ruuasta sai hänet paniikkiin. Lääkärit sanoivat, että lääke oli yhdistänyt ruuan ajatuksen myrkytykseen. Sitä ei voinut perua. Ja sama tapahtui kaikille, jotka olivat ottaneet sitä. Kuukausia letkuruokinnassa oltuaan hän sai viimein uutisen. Markkinoille oli tullut toinen pilleri, joka helpotti oloa vuorokaudeksi. Hän itki, kun sai taas syödä päivällistä perheensä kanssa, ja jokainen suupala maistui paremmalta kuin koskaan. Mutta jo päivässä apteekeista loppui uusi lääke. Ihmiset tappelivat pillereistä kaduilla. Eräänä yönä Claire raahautui apteekkiin, joka oli jo täynnä muita samanlaisia. Hän penkoi lattialle levinneitä lääkkeitä, nappasi kourallisen sekalaisia pillereitä ja nielaisi ne, toivoen epätoivoisesti, että jokin niistä toisi nälän takaisin.